Eli ollaan nyt Borneon sydämessä, metsässä. Mielettömät äänet, sirityksiä ja vinkunaa ja poskipauhaa vieressä. Tosi kuuma, kostea. Tehtiin pieni retki tänne. Meillä on paikalliset oppaat mukana tuolta meidän yhteistyökylästä. Näyttänyt meille, miten he käyttää metsiä. Ollaan nähty, mitä rottinkia kerätään ja monia lääkekasveja tullut matkalla vastaan. Puut on ihan mielettömiä täällä. Valtavat lankkujuuret pitää puut pystyssä. Hienoa.